Hello! Täällä ollaan I Love Me-messuilla. 3 päivää täyttä tohinaa Helsingin messukeskuksessa. Mä pääsen pitää puheita, esiintymään, vähän haastiksia, eli herotreenipisteellä, joka löytyy jostain täältä. Mä en oikein tiedä, että on niin paljon kaikkea. Ja sitten tietenkin lunetella. Eli tänään perjantaina meillä on keskustelu tuolla isolla areenalavalla. Tärkeä aihe, eli kuukautiskierron vaikutuksista urheiluun. Kaikki herokoutsit. Miksi ihmisen pitää liikkua? Mun mielestä parempi kysymys on, että miksi ihmeessä ihminen ei liikkuisi? Tärkeää, että me saatais myös sinne niin kouluun kuin harrastuksien pariin, missä tahansa meitä naisia liikkuu, niin keskustelua siitä, että miten ne kuukautiset voi oikeasti vaikuttaa siihen tekemiseen. Suomalainen edelläkävijä, innovaatio, Lunette Kuukuppi, ja me koettiin, että me halutaan alkaa vallottaa tätä maailmaa yhdessä. Kuukautisia on aika vähän tutkittu yleisesti ottaen. Ja meidän kannattaa oikeasti se muistaa, että jokaisella ne on tosi yksilöllinen kokemus. Mutta silti siinä on tiettyjä samanlaisuuksia ja sen takia niistä asioista on tosi tärkeä puhua. Siinä oli meidän puhe. Me oltiin Heli Kurjasen kanssa, eli Luneten kehittäjän kanssa tuossa lavalla keskustelemassa kuukautiskierron vaikutuksista urheiluun. Ja aihe oli niinku... Se on tosi tärkeä, siitä ei puhuta oikeastaan ollenkaan. Ja mä oon niin iloinen, että näin paljon naisia sekä miehiä oli kuuntelemassa meitä. Hyvä me! Nyt me lähdetään meet and greetiin Luneten osastolle. Ei ole niin ahtaat paikat, vaan oikeasti veri kiertämään koko kropassa.
Yeah, and then you've got a high right shoulder. Yeah. So we're all a little bit balanced. Any pain in your back? Yeah, a little bit in the lower back. In the middle or on the side? Päivä, I Love Me-messut. Tultiin tähän Foodinin kattoterassille syömään aamiaista. Ja voi herra jestas, mitä täällä onkaan. Elikkä meillä on nyt aamiaisen kruunaa vihersmoothie. Sitten meillä on tällainen ihana choco chia, tuore puuro, pakurikahvia. Ja täällä saadaan niinku aika hyvin startattua tää päivä käyntiin. Me on itse asiassa tulossa taas ihan mieletön myllytys tuolla Heron pisteellä. Kello 12 tänään tuolla areena, isolla areenalavalla, missä mä eilen esiinnyin, niin Anna Karalahdella on puhe siellä ja mä menen siihen puheeseen vähän fiittaamaan. Mistä se teidän hyvinvointi menee nyt? Jotta mä saan annettua teille vielä enemmän, mä haluan mun oman motivaation lähteen, kellä kukaan oikeasti asian ytimessä, niin on. Kivelän Oona, nelikertainen tankotanssin maailmanmestari, antaa Oonalle pienet aplodit. Noin! Yes! Hieno saada sut tänne. Mut et nyt tosissaan siitä tietoisuudesta siihen yhteen pieneenkin tekoon. Siitä se lähtee. Messut on loppu. Tulee vähän haikea fiilis, on ihan silleen, ei, mä haluan, että bileet jatkuu. Mutta ihan siis, pakko myöntää, että nää onkin varmaan niinku Suomen, ellei jopa niinku isomman alueen parhaimmat messut. Siis ihan järjetön määrä ihmisiä. Jotenkin ihmiset on niin hyvällä tuulella, on niinku hyviä tarjouksia, oikeesti niinku laadukkaita hyviä tarjouksia. Sä saat ihanasti niinku varastot täyteen niinku hyviä juttuja. Ihan superkivaa. Kiitos kaikille. Oli ihana nähdä taas kaikki alansa ykköset. Tää on aina yhtä hauskaa, kun kaikki tutut on niinku saman katon alla koko viikonlopun. Kiitos! Hey.